Tervetuloa varhasaamun lounalle. Tässä tulee 7 viikon lounaslistanne. Maanantaina pinaattikeitto sekä savujuusto, broileri, kalaruuan ystäville, kalavalkoviinikastike saa. Tiistaina tarjolla on paadettu juureskeitto, lihapullat ja nami pekonipastaa. Keskiviikko pikkulauantai, lapinukon riistakeitto, paistettua maksaa sekä härkärukku annam. Torstai on toivoa täynnä ja tomaattivuohen juustokeittoa, herkullista Toskanan broileria sekä suussa sulava tinjami härkää. Perjantai on totta kai pizzapäivä, lisäksi rapukeittoa ja barbecue-possua. Lisäksi aina tarjolla juomat leivät sekä runsas salaattipöytä, jälkiruuat tietenkin sekä iloinen ilmapiiri. Tervetuloa